16. 16. Godišnja doba i vrijeme. Vuodenajat ja sää. Ovo su godišnja doba. Nämä ovat vuodenajat. Proljeće, ljeto. Kevät, kesä. Jesen i zima. Syksy ja talvi. Ljeto je vruće. Kesä on kuuma. Ljeti sija sunce. Kesällä paistaa aurinko. Ljeti rado idemo šetati. Kesällä menemme mielellään kävelylle. Zima je hladna. Talvi on kylmä. Zimi pada snijeg ili kiša. Talvella sataa lunta tai vettä. Zimi rado ostajemo doma. Talvella me jäämme mielellään koti. Hladno je. On kylmä. Pada kiša. Sataa. Vjetrovito je. On tuulista. Toplo je. On lämmintä. Sunčano je. On aurinkoista. Vedro je. On kirkasta. Kakvo je vrijeme danas? Millainen sää on tänään? Danas je hladno. Tänään on kylmä. Danas je toplo. Tänään on lämmin.